Allez, 3000 euros investis, les mecs, je le rappelle, 3000. Seulement. Juste 3000 euros en vrai. Putain, j'ai jamais fait ça de ma vie. C'est trop bien, c'est trop bien. Enfin, pour l'instant, je perds de l'argent, mais j'ai. Le kiff. Oh, fois 100. Combien? Oh non. Oh oui, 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 oui. Le fois 100. Oui, monsieur. Let's go. On s'est refait. Oui. J'allais tomber. Oui. Ça n'a aucun sens, ce stream. Oh, oh, mais t'es tout nul, en fait. Oui. Merde. Oh. Ça va, sort d'où la bombe poisson là? Putain. De mon yonf. T'as pas à poil là? Non. Vous faites quoi à poil dans le salon à deux? Je suis pas là. Il me reste un 50. Allez, c'est pas fini. Oh. Ça a levé. Oh, c'était le max en plus là, le poisson, la bombe. Ouais. Oh putain. Fais. Et les mecs, vous voyez? C'était le bonus de bâtard. Vous voyez? Avec un peu de persévérance. Tu l'as acheté combien le bonus là? 3000 euros. Ouais. Allez, plus de bombes. Encore? Des raisins, des bombes? Oh! Pas mal ça aussi. C'est combien? Oh 8. Putain. 12 000. Oh, je kiffe! Ah, oh, c'est grave, c'est trop bien. Merde. Merde, jos tohon tulee, jos tohon tulee kolme rottweileria, niin se on sillä selvä. Jos tohon tulee kolme rottista, niin se on sillä selvä. Jos ensimmäistä kertaa koskaan se antaa 5 rottweileria, niin tää on vitu iso voitto. Nyt jos tähän tulee kolme rottista, pelkästään se on jo helvetin iso voitto. Jos tänne tulee kolme lisää, niin tää voi olla tuhansia äksiä. Tai no, satoja äksiä. Alright, nyt premiumi siihen. Ei. Neljä spinni vielä. Pikkukoira tai rottweileri. Pikkukoira tai rottweileri. Hyvä, pikkukoira. Eipä tullut vitose. Noin pikkukoira tuli vitose ja sitten tuli si-si-chu-sin-chi-chu-chi-chu-chi-chu-chi-chu. Tää on iso voitto. Pistetään iso käsi tälle pelille. Pragmatic is back. Pragmatic is back. Tää on iso voitto. Kuka ehti Doghousea? Aivan mielettömät kiitokset tästä ehdotuksesta. Se joka ehdotti. Ja rottikset siihen alkuun ja se on loppua historiaan. Eipä tullu. Oh my god, siellä on vielä 3x tuolla pohjalla. 2 pinnin jäljellä. Ei jumalauta oikeesti. Vitoset akkaa siitä, niin meillä on täällä 3x, 2x, 2x. 3 rottweileri tohon ja se antaa varmaan helposti joku 1000x osumaan siitä. Okei, nyt se premium siinä alkuun, Ei tuu millään, viimeinen spinni vielä. Ei tullu sitä rottista, mutta nyt se on viimeisellä spinnillä, nytkö se tulee. Sitsu! On se vitosen, onks tos? En mä tiedä, ei tos varmaan. 5-6-2 vielä viimeisellä spinnillä. Vittu tuhoaminen ja muu. Saatana! Meen luhariin saakka. Mene luhariin saakka. Mene, hyvä, yes. Hyvä.
Hyvä. Sitten. Hyvä muutos. No, olisi voinut olla paskenkikin suoraan sanottuna. Nyt luhari noitten Wildian kaa. Joo, okei. Ei, vittuu. Anteeksi, nyt mä taas kiroilen. Come on, nyt, Please. Ei. Mitä sieltä tulee? Onko siellä mitään? Ainakin vihreät, pinkki. Yes! Kyllä! Siellä pinkkiä on! Ja on muuten pinkkiä! Mut ei tarpeeks. Sanoin. Ei oo tarpeeksi pinkkiä. Ei oo tarpeeksi pinkkiä, ei vittu elo Instagram. Jumalauta. Ylläriä sä luit taas vittu ruudun väärin. Aina kun mä sanoin, siis mä nolaan itteni joka ikinen kerta kun tulee. No, niin, ei oo tarpeeksi kyllä. Taas et klippaa. Karkamakselee. Paljon tuli? 7 000. Joo, pinkit. Kelpaa. Pinkit. Noniin, mä menen nyt jatkamaan hallinnollisia tehtäviä. Joo, kaljan juomista siis. Eiku hallinnollisia tehtäviä! Do you know how much that would have been? I don't know. But it would have been so much, man. What? I've never seen that many stacked symbols. One small little degen ace there on the first reel. What's up, Carlos, my man? You can't buy any merch directly from the website, no. But we are probably gonna have that up later on. So you can buy it. But we are gonna have the merch store, so you can use your points to get discount on our merch as well. Here, red. No. Thank you so much, DDB. Thanks a lot, man. Oh, snap. No, 768 euro. What? Oh my god! 1500 euro, what the fuck? Agante printing, let's go! Yeah, it can ship everywhere, I think, Gipsy. I mean, it's insane. Leopard, or whatever it is. Kings. Connect. Oh! Oh my god! What the fuck? 9k! I... Hello friends. Join our site in link on description and get bonuses and free giveaways every 3 days. No fucking way. Thank you.
Hello YouTube, what the fuck, dude? Holy fucking shit! What the fuck happened? I don't care about the rest. Re-trigger. That will be crazy. Fuck. That's insane. What the fuck? What the fuck? What the fuck, you are?